Tervehdys kaikki suomalaiset ystävät ja tukijat. Olemme nyt täällä Ukrainassa meidän hyvien ystäviemme kanssa. Olemme tehneet tänne jo 9 matkaa ja he vievät avun perille. He pitävät huolta monista ukrainalaisista ja vievät tuonne itään sen avun, jonka te välitätte. Haluan teitä kiittää siitä tosi paljon. Ja Vesa sanoo tuossa muutama sana myös. Joo, kiitos paljon teille kaikille, ketkä olette mahdollistaneet tämän meidän tänne tulon ja tämän avun perille viemisen ja tietysti sitä kaikesta, mitä me on saatu mukaan. Ne on kaikki teidän ansiosta, nämä tavarat ja tuotteet. Ja nämä ihmiset, sen lisäksi ne saa ne tavarat, he ovat siitä erittäin onnellisia, että heistä välitetään. He ovat monta kertaa sen meille näin kertoneet. Kiitos paljon. Ja Lyubov and Fedor haluavat sanoa teille myös muutaman sanan. First Lady. Шановний народе Фінляндії, ми дуже вдячні за співпрацю, яка в цей час нам дуже потрібна. Цей непростий для України час. І ми через таких братів, як Ярко, Веса, получаємо велике благословення, але завдяки вам і вашим добрим серцям. Дякую. Dear friends from Finland, we want to say you big thank you, very, very big thank you for your help, for your support, for your solidarity with us. And we want to just say that friend Jarko and Vesa cooperate with us many years, and we glad that we have these partners together and we can do something together more and do for people who need it really. So thank you very, very much for your solidarity, for your help, for your support, and God bless you. І цей час війни в Україні – то велике благословення для сотні тисяч сімей вашої допомоги. Тому надіємося, що буде далі співпраця, будемо працювати далі, поки не настане мир в Україні. And this is support what are you doing with Vesa and Jarko from Finland. This is help to many thousands family in East Ukraine, in Center Ukraine, in everywhere in Ukraine who needed help, who needed really help to with the food, with the clothes, with the everything. So we want to say again thank you and tell you that this is big blessing for us to be cooperate together, and we very hope and believe that this is cooperation have a strategy moment and we can do more and more. It's not finished, so we hope and help, help you for this. And we want to say just please pray for us for finish this war, and we hope that very soon will become end of this situation. Хай Бог благословить кожну родину, яка підключається до допомоги в Україні. God bless you, all of you who help Jarko and Vesa, who help us together. God bless you all, your family and your country. І дякую Богу за цих братів. And we are very thanks God for Pastor Jarko and brother Vesa. Сподіваємося на дальшу співпрацю. We hope to cooperate more and more. Slava Bog. Слава Богу! Slava Bog. Tuossa Fedor ja Lyubov kertovat, kuinka syvästi kiitollisia he ovat kaikesta siitä avusta, mitä te välitätte. Ja me saamme tässä pieneltä osaltamme olla tuomassa sen avun tänne. Lyubov kertoi, kuinka apua menee tuhansille ihmisille täällä Ukrainassa, sekä Itä-Ukrainaan että myös muualle Ukrainaan, esimerkiksi pakolaisille. He ovat erittäin kiitollisia tästä kaikesta avusta, mitä te siellä Suomessa teette ja osoitatte tänä vaikeana aikana solidaarisuutta Ukrainalle ja Ukrainan kansalle. Kiitos. Me ollaan Jarkon kanssa etuoikeutettuja siinä, että me saadaan viedä ne teidän keräämät lahjat ja tavarat näille ihmisille, ja me saadaan ottaa vastaan se kiitollisuus. Ja me pyritään sitä jollakin tavalla välittämään teille. Kiitos paljon. Kiitos. Дякую.